No niin. Eli tältä se näyttää nyt sitten. Huoltapa se nyt näyttää tuota. Eipä siinä. Mä kävenpä kahtoon tuolla puolella sitä tuota. Ja juoksunan öljypumppua. Tämähän se oli tämä sihtikaas melko nävös. Se on sitä voinut, tai kun meni taas silleen vauhilla, kun rupesi touhua, niin unohtui taas kaivaa tuo kamera, mutta tuolla on tuo sihti ja sehän saa tälleen purettua. Niin. Sinne oli kaas jäänyt kaikkia kummallista tavarata. Ja sehän ei edes auta kauheasti tuota öljyn pumppaamista, jos siinä on tuota. Niin. Mutta sitä mä, että tämä on vähän tuntinen, kun varsinkin tämä pohjalevy, kun hän on hammasrattaa ton tänne vastaan. Ja jälki näkyy, mutta sormella ei tunnu mitään. Ja on tämä semmonen pumppu, että kyllä tästä öljyä pitäisi riittää. On näin hirviä tämä hammasratas tuota. Ihan tilavuutta aivan älyttömästi tuossa pumpussa, että tuota niin. Pitäisi kyllä olla öljynpainetta ja täällä on tuota tässä pumpussa itsessään on tuo yksi sokkiventtiili, ylipaineventtiili, jos näyttää, että se tuota niin. Niin, menee suodatinlinjat tukkoon. Se rupeaa tuolta päästään, mutta tää kyllä melko horon konne olla, että se tuommoinen pumppu ei riitä tuottaa sinne öljynpainetta. Että semmonen, minä saan tämän tää öljyä ja öljyä hyvästi nuo ja kassaan tämän pumpun. Silleen, mitäs tässä muuta? Tuolla on ne ui tuolla pöntössä ne nostajan kupit, en nyt vihti lurkkia, mä paan noita kertakäyttöhanskat käteen, niin mä rupin sitten uittaa noita tuolta löpöstä ja pesseen. Semmosta, niin tuota, mutta muistakaa aina kun koneen remonttia teette, niin kurkakkaa tuonne öljypumppuun, että miltä se näyttää, että se voi mennä remontit hukkaan, kun jos ei sitä tukkaa öljyn painetta tuota. Tuota niin sitten. Ainakin nuo pösön pumput, mitä mä purin, noita MI-pumppuja, niin nehän oli aivan täynnä kaas nuo sihit tavaraa ja pumpuun sisällekin oli jo rautaa päässyt. Tässä on varmaan se vesivanhin voitehista ollut yksi semmonen, mikä on näitä syönyt ja tosiaan tuolla oli se ylipainventtiilikaas, mikä oli jäänyt jostain syystä vähän ravolleen ja. Olihan tässä kylmänä se kolme paaria tuota. Ja niinku kiertokangin laakerit on tämmösiä valmista tavarata. On tässä sitä pikkuhommaa kaikenlaista, niinku puhistaa nämä kaikki kannenpultit ja nuo luukuppeste ja kaikkia semmoista, mutta seuraava vaihe niin olisi lähinnä tuo öljypumppu tuonne ja öljypumppu ja sitten täytyy tuo öljypohja tuosta puhistaa ja ehkä vähän maalata sitä. Saisi tämän tuohon öljypohjaa vasten pystyyn tämän moottorin, niin sitten nuo pystyy nuo nostajan kupit kyllä laittamaan tuonne paikalleen tuota. Täytyy vielä päältä päin tätä sitten puhistella. Vaikka mä sitä koitin pestä silloin
silloin, mutta se on niin tämmöinen talviaika hankalaa hommaa pihalla, kun tahtoo vain höyry nousta niin, ettei näe edes mitä tekee. Koittaa noita rapsutella ja pestettä saisi siihen maalin päälle tuohon moottoriin. Näyttäisi vähän enemmän sitten kunnostetulle. Mutta ei siinä. Me palaamme taas. No niin, lätsäpäivä. Lätsäpäivä on menossa tuota. Pistetäänpä olovalle hattu päähän. Toinen on niin, niin tuota. Pukataanpa tuo toinenkin siihen. Vähän tuota vähemmän ehkä moskaa menossa tuon. Sylintereihinkö? Mistä tuota kannen tänne. Onpas tuo kannen tiivistä noihin. Toivottavasti nuo vanhat tiivisteet vielä pitää. Tai tuommoisia on niinku uusia, mutta selvä. No. Ai. Sen verran tuota niin iäkkäitä kuitenkin, että mutta ei. Vähän semmoista ruosteen jälkiäkin tietyn paikkaan. Voi voi, tuolta löytyy taas tuota kauhia kasaa tuota hoksata, että niitä ei ole. No. Myöhästä pannaan paikkia vain kiinni. Todennäköisesti ei saa kuin suuremmaa sotkun, kun rupeaa tuota ees sun taas sun tuota kantta tässä hinkaamaan. Oli unohtunut tuonne pultin tuota niin reikään tuo sitä syyläri mahdollista sementtiä kautta muuta jauhua, mitä ruostetta tänne paremmin hinkata. Niitä mihin on vuotanut tuota. Mistä se on vuotanut? Tää on näköinen mutteri. Panee kuin paljon tuo. Noin se. Aivan huonolta tunne kuitenkaan. Jaa, no en tiedä sanoa. Kyllä vähän kiilasi. Ei välttämättä saa kirjelle, kun se jää tuota moskaa tuonne. Tää vettää sen verran tuosta muutamalla pultilla tuota kiinni, että se menee vastakkain kunnolleen. Ei ainakaan mitään varisis tuonne.
Ei mä tunne kyllä. Ei ihan tunne. Ei taitaa me. Ja ulko muistin. Pannu vähän siihen vetoja. Kun mä tein äsken. Mumu butteri. Kiitän, että kari aina sammuu saatiin. Tuossa tiivistelle sanoin sen 160. En minä ruukkaan käydä toisin kerralla. Ainakin.
vaikka kuin. Ei eläkin. Mutta sitä paremmin kireys on mitä niinku reunemmas tullaan. Vielä uudestaan tuo kuvan mukaan. Tämä varmasti tuli vielä kerran kaikki. Siinä se. Näkyykö paljon muuta kuin se leikä, mutta tuonne ei oikein nää. Mutta meinasin seuraavaksi nämä paininkupit tai no, nostajan kupit asennella. Pumpataan lisää öljyä. Tippakannuhun, mutta nää on hirveän huonokuntoiset, tai niin. Se on näiden moottoreiden ongelmakin vähän ollut nämä. Ja tuo ei tuo neste ei tee ikinä hyvää missään tuota. Sitten tässä kävi vielä sillä lailla, että minä en olettanut, että nämä pääsee putuaan ja niinhän siinä kävi, että ne sitten kuitenkin putosi. Ja putosivat ja ne on niin väärässä järjestyksessä, että tähän ei tiedä kukkaa, että missä ne on mikäänkin kulunut, niin tässä nyt ei auta jännittää sen enempää, mutta kun vähän tunnustaa, että minkälainen se on. Tämä on syöpynyt tältä päästä, näkyykö mistään, mutta se on. Se on vettä kertynyt. Eli tämä pano, kun ne on hankalin, niin paraimmat on tuossa ja no muutenkinhan se on ollut täällä. Tällä laittaa tällä alempana. Sillä on ollut eniten sitä vesiongelmata. Ei jostain syystä, vaan kun pakoputkesta on satanut suoraan sisään. Tuossa on esimerkiksi semmonen oikein ottanut itseensä tuota. Niin sitten mä näen vaan huonoimmat, jos ne. Lähinnä se huomaa tuosta. Venttiilivälyshän siinä rupeaa ensimmäisenä kasvamaan.
vähän semmonen asia, että täydellisessä maailmassa pitäisi uusia, mutta epätäydellisessä maailmassa niin voi toimia niin pitkään, että ei tässä nykypäivänä, kun en näe tiedä sua, kun näillä mitään tehdäkään kohta enää. Mennyt tämä maailman aikohan semmoiseksi vouhottamiseksi. Jep. Pistetään me nyt tuo keinukoneisto paikalleen. Tuo ylempi jo onkin paikallaan. Ja alemmaskin tämä. Kierteellä mitenkään mahdollisesti. Mä muistin, että painan sitä nämä meinaseen osia jo välistä siinä päiväseltään osia ja laittamatta nuo paininkupit tuohon Kai oli joku hienokin nimi, mutta minä en enää muista. Muista sanoa se tuo koneesta ja minulle se. Ja sitten on nuo niin sanotut venttiilivarren kumit tuolla. Mikä nyt on lähinnä täällä ylhäällä, estää lähinnä tuo öljyn valumisen tuolta. Vähän semmoista entisvanhasta teknologiaa. Hetkinen. Ylimääräiset pultit ihmetyttävät. Niin, näin sinne menet kyllä. Se on jostakin muualta kyllä, sille paikka löytyy sitten aikanaan. Tämä panjobuutti, millä tulee öljy tänne. Näissähän on semmoinen näissä kansissa vaihtoehto riippuen kumpassa se on, niin nämähän on samanlaisia kansia. Niin
Ja täällä on kahdet reijät, ettei paa väärin päin. On tulupattu se, mikä menee niinku umpiperäähän tuonne lohkoon tuota. Muu vähän siihen alulle. Äkkiä sanoa, että excessive. Minä olin kahtavina, että ykkönen olisi nyt tuota oikein niinku... Mutta sehän on semmonen tilanne, kun nämä on kaikki sekaisin nämä. Ja tietysti sekin vielä, että... Tähän nyt kansityö tehty, niin sehän ne, miten on joutunut koneistaa venttiiliä ja kun joutunut jopa vaihtaa venttiiliä, niin tuota... Nähän nyt on nämä välykset ihan mitä sattuu, mutta... Tänne pyöritellä tuossa joku... Ainakin sille, ettei ne kanna. Pistetäänpä kiristää nyt tuokin, että se öljy tuota... Sen verran noita tiukata pahimpia, että... Et ihan näin paljon on välystä kuitenkaan. Johonkin. Ihan lähe täysin. Sitten kuiviltaan tuota. Mutta joka tapauksessa ilman suuttimia minä pyöritän tämän moottorin sitten tartilla. Kun se on siinä mallissa, se vaan voi olla, että se joutuu pistämään tuonne paikolle. Paikolleen, niin tuota... Minusta siellä oli... Tuli kuin 40 ja 45 köhän oli kuumana nuo venttiilivälykset. Joo, niin joo. Mehän me ei päästä kuumana siihen. Ja on monesti se torissa tehnyt silleen, että pistänyt vain tuo vitosen lisää siihen. Eli nyt on aika hyvin aluksi osunut, hyvä aloitus ollut tuonne. Mistä se oli siellä? Säädetäänpä ne malliksi 11. Ykkönen, kun se on kohdalla, mulla oli tarkoituksena tuossa, että mä tuon tuo. Siinä olikin 40. Pannaan 40 ja 45 ja katsotaan sitten kuumana uudestaan. Se nyt rupia kantaan kuitenkaan. Mä kiinnostaa, että oikeesti paljonko se muuttuu tuota. Mä nyt on vielä yhtään, millä säätää senkin jälkeen, kun on pyörittänyt tuota.
kaikki asettuu, mutta pistetään sille alaku tähän. Alkua siihen vain sitten. Mikä se on se? Täällä on muitakin silintereitä tietysti. Voi säätää noita. No, mä käänteen pyörittelen tuon, niin samalla paljon vähän hakkee poikkaa. Näkee vähän tuota. Ja periaatteessa olisi pakoa tuolla. Ykkösen pakoa pitäisi olla välyspuolella nyt. On. Nyt sitten imu on tuonne, eli tuo on pako sitten. Pakonen sitten tuohon ilmoitetaan. Nää kantaa selvästi. Eipäs kanna jotenkin huonosti. Tuo kantaa. Jompi näin kumpi näistä kantaa. Nyt on tämmönen karkia heitto vain täällä. Eivät kantas. Ei sinne minä pyörittelen ja käyn nyt kertaalleen lävitte tuota, ettei ne nyt unohu. Sitten vasta kun se on käyvä hutkutellut, niin sitten tuota kuumaksi, niin voi olla, että mä käytän vielä nämä ja käytänkin pois nämä keinut ja kiristän nuo kannet vielä kerran ja sitten pulttaa nuo takaisin, niin siinähän ne on sitten säijettävä niin uudestaan. Semmonen tältä erää.